points. If you get hit by other players, you will lose points. It was in your best interest to assist me. Näillä nää vois puoli. Ei. Oot varma ettei saa noista trompeista mitään. Lasken mä sain saa vai kymmenen joku. Ja hyllää vaan. Joo, no on hakenut heti RPG:stä. Mä heitän vähän kannastia ja nyt sulla on tän. Aha, mitään vittu. Onko? Oh jee. Ai saatana. Nyt sä et kuollut. Vai kuoli? Mä luulen, että siinä olit siinä. Siinä tulikin toi saatana neekeri. Aha, joo. Vittu mä. Heitin vahingot sulle. Ja mä heitin. No joo, en mä vittu tiedä mitä tapahtuu. Mä heitin sulle. Ei jumalista, mä flashuin samaa osuin tohon. Hei! Voisiko lykätä sitä turpaa? Aha. Yritty. Hei, ammu tota. Hei! Tuu saadaan tänne. Ja voi helvetti. Vittu kun nää vaan juoksee jo. Oh yeah. Hei, katsotaan tota turpaa. Oh. Hei, haulikko. Oh yeah. Oh yeah, nyt lähti. Nyt lähti. Haulikko vai? No nee. Mäkin tää haulikko. Jos ei mitään. Oh yeah, kyllä. Hei, missä? No tossa, on vieressä. Tossa, saatana. Vittu kun se pyörii saa. Ei, tuu pelaa. Tulo. Saatana. Aha, mitä helvetti. No voi vittu. Voi vittu, mitä? Mitä helvetti? Nää molemmat yrittää mua ampua täällä. Joo. Joku vetäis mua varmaan RPG tai jossain ja sit vielä toi kirves uskoo vetäis mua. Tähän paska tää saatana. Ihan turha. Joo, varmaa, saatana. Voi vittu, siinä meni se haulikko. Mene granaatille ja sen mukaan osuu sille ja sit se on kyllä haulikkolle. Mä tiedän, että semmonen oli ja nyt se tehdään turpaa ja... Joo, mitä helvetti. Se olisi ihan kiva nähdä noitten helvetti. Kuinka paljon tässä oikein menee tuota helvetti. Voi helvetti kun toi juoksee. Mitä? Kuvaale nyt. Joo, päähän. Ihan vittu. Vittu päähän koko ajan. Joo, toi
kiertää ympäri. Ammoin selkään ja huipalla sitten kättiin. Vähän väkiä. Mä oon vittu hakkaanut 100 miljoonaa. Pelatetaan silleen kuin jotain koodia. Nee. Helvetti. Vaihtoehto. Kun astus pohjalla, haluatko vähän tästä niin? Aha, joo. Yksi puolella, toinen puolella. Hei, on mun tää vittu kun huolemaisilla. Hei, Sovi, vittu mä voinut vetää Mä sain hirveen. Saattaa. Mä en vetänyt mua varmaan vastaan. Haulikko. Haluatko vittu vähän tästä niin? Aha, joo. Jos toi Flash osuu kunnolla, niin siitä. Joo, se kökkäsi jostain noita saatana hirveen tuotteiden. Hei, Aha, joo, mä sain sen. Mä sain sen. Vittu, mitkä se näistä kostaa? Oh jee, vittu mä löydin. Hei, ei saatana. Vittu, meni se turkkaali. Ja se käytti hyttyä. Ja nyt se keläsittiin uudestaan he saatana. Aha, mä sain ison tykin vittu ylää. Musta vähän kostaa, nyt on hoppittu ohi kun menee. Ei oo mitään. Aha. No niin. Ei vittu joo, sinkoo. Ei helvetti. Joo, ja nää niinku teletit. Joo. Joo. Vittu. Ja nyt ollaan toi tussari, ja nyt nää molemmat vittu ampuu mua. Ei vittu. Ai. Aha, boy. Ah. Joo, 100 tonnia noilla. Naistari. Tuu tänne. Mitä pitää? Joo. Tätä kulkua ei enää käy. Vähän paskaa. Tuolla ei tee mitään tuolla asaltilla.